Se on Tapio T. täällä taas. Terve! Piti ajaa näinä päivinä 400, mutta kiitos helteiden. Lämpötilat on niin kauhean korkealla, että ei tuolla 400 tohi ajaa. Sen sijaan mä lähden ajamaan yö 200. Reittihän on tuttu. Lähtö ja maali Pukinmäen Shellillä. Ja sitten kontrollit on Janakkalassa, Linnatuulessa ja Mäntsälän Shellillä. Eli sama 200 brevetti, jonka ajoin Otson kanssa viime kesänä. Sitten tässä on vielä semmonen hauskuus, että olen matalalla kynnyksellä järjestänyt tästä tämmöisen pienen brevettitapahtuman ja huudellut speksit tuolla Fillarifoorumilla ja Instagramofonissa. Ja nyt katsotaan, että tuleeko paikalle ketään. Jos ei ketään siellä ole paikalla 9 mennessä, niin mä lähden ajamaan itsekseni. Ja jos siellä on mulle ajoseuraa, niin se on sitten pelkkää plussaa. Mutta hei, lähdetään tästä tien päälle. No, minä oon ainakin täällä. Kovin on vielä hiljaisen näköistä, mutta onhan tässä puoli tuntia aikaa vielä starttiin. No niin. Vähän evästä tähän odotteluun. Jos tänne joku tulee vielä. Aurinkoinen kesäpäivä on ollut ja toivottavasti tässä auringon laskiessa vähän tulee viileämpää lämpötilaa. Se vaikuttaa tuohon ajomukavuuteen huomattavasti. Kyllä tästä sooloajo tulee näköjään. Selvä. Sitten tasaisen varma, mukava, kesäöinen, lämmin, 200 soolona. Yes. No niin, se on nyt 21.00 ja minä teen tästä tämmösen näyttävän startin. Turvallista matkaa niin tänne tien päälle kuin kotikatsomoonkin. Näin sitä taas mennään. 4. revetti tälle vuodelle. Kaikki 200 tähän mennessä. Kun sitä kerran polkasin itteni liikkeelle perjantaina 16.7.21 kello 21. Tarkoittaa, että maalissa pitää olla lauantaina 17.7.21 kello 10.30 viimeistään. Keskinopeus on tässä vaiheessa 21.9. Minulle aika reipas vauhti. Edellisen kerran kun brevetöihtin täällä päin, täällä oli silloinkin tämä edessä näkyvä pätkä 103.0 sulettu. Se on sitten luvassa pieni sakkolenkki tuolta Kivistön kautta. Sehän nyt ei paljon lisämatkaa tee. Mutta jos aivan selvästi sitä on tie sulettu, niin se on sitten kiertotie etsittävä. Onneksi tämäkin oli ennakkoon tiedossa. Kivistö ohitettu. Aurinko paistaa vielä hetken. Kyllä sitä näin hellekesenä osaa arvostaa. Viileä ilta tuulta. No niin, bon appetit. Tästä ei voi tulla muuta kuin hyvää revettiä.
Ja näillä näppäimillä pamahtaa trip distance lukemaksi 40 kilometriä. Heinäsirkka laulaa tuolla jossain mehtässä. Niitä en oo paljon tuolla Helsingissä kuullutkaan sirittävän. Hetikä tulee sieltä vähän matkaa pois, niin luonto alkaa olemaan jotakin lähempänä. Sitä näkee kettuja ja kuulee heinäsirkkoja. Jos mitä elukoita tässä vielä yön mittaan nähdään. Hirviä ja karhuja. Se olisi näkyy. Fiiliassa kesäyössä haluaisin jakaa pienen tarinan, mikä on ihan pienestä poikasesta asti inspiroinut tähän pyöräilyn pariin. Kalajoella silloin 1970-luvun alussa, no en ollut tietysti silloin vielä syntynytkään, paljon vasta sen jälkeen, mutta silloin tiedän tarinan, että siihen aikaan Kalajoella oli joku suunnilleen parikymmentä, olisiko ollut aktiivista nuorta miestä, joka harrasti maantiekilpapyöräilyä. Reenasivat keskenään ja välillä kilpailivatkin keskenään. No siitähän tietysti heidän aktiviteeteistaan tehtiin lehtijuttuja. Olisikohan ollut Keski-Pohjanmaa tai joku muu vastaava maakuntalehti, johon juttua tehtiin otsikolla Pyöräilyharrastus elpyy Kalajoella 20 vuoden tauon jälkeen. Ja ne on siellä lapsuuden kodin vinttikomerion seinällä. Vanhat lehtileikkeet 70-luvun alkupuolilta. Sitten niillä oli ollut joku kisat ja siinä oli sitten että kuvatekstinä, että pitkästä aikaa on päästy kilpapyöräilyn makuun Kalajoella ja tässä ajojen parhaat. Ja sitten kuvassa tietysti kisan 3 parasta ja heidän nimet. Niitä minä aina lapsena lueskelin ja tuijottelin ja ajattelin, että hyvän tähän jotain tuommoista minunkin elämään jonakin päivänä. Kiitos! En olisi silloin arvannut, että minusta tulee Randonneur-tyyppinen pitkän matkan pyöräilijä. Tässä sitä nyt ollaan. Pyörää selässä. Nonni, se alkaa varmaan 5 minuutin paussi ole ohi tässä kohti. Täytyy pitää itsensä skarppina täällä, kun menee Suomen kesäyössä. Kumminkin luonnollinen tuommoinen kello minun pääni sisällä sanoo, että tähän aikaan pitäisi olla nukkumassa ja se on fakta. Siksi täytyy erityistä huomiota kiinnittää siihen, että tulee syötyä kunnolla, verensokeri pysyy ylhäällä ja pysyy riittävän skarppina, että täällä on itse turvallista ajaa ja sitten toisaalta muiden turvallista ohitella minua esimerkiksi autolla ja moottoripyörillä, kun tässä kuitenkin tällä tiellä muutakin liikennettä on. Eli pysy skarppina oman ja muiden turvallisuuden vuoksi. Silloin pysyy ajokin hauskana. Riihimäen kohdilla. Melkein 67 kilsaa alla. Pyörä on ollut liikkeellä 2 tuntia 58 minuuttia. Ajoaikainen keskinopeus 22,47. Lämpötila 17 astetta. Kello on 00.15 eli 3 tuntia ja vartti kokonaisaikaa kulunut. Siitä pystyy ynnäilemään, että hyvillä nopeuksilla tässä mennään. Ja kroppaa kuunnellessa pystyn naistin, että sykkeetkin on hyvät.
Nyt tulee iso auto vastaan. Siellä on komiat lyhdyt päällä. Vaihtaskohan tuo lyhyille? Kylläpä häikäs. No niin, kiitos. Minä haluaisin nyt sen kupillisen kahvia. Onneksi minä sen kohta saan. Ruokaa kyllä on, mutta se kahvi, siinä on sitä jotain. Nyt on tämä tämmönen tietynlainen onnen ja euforian fiilis, kun matkan yksi tämmönen välietappi saavutetaan. Kaikki maistuu tien päällä, totta kai. 247 huoltoasemat on kyllä semmonen pieni pala onnea täällä tien päällä. Eli kello on nyt 01.11. Se merkataan korttiin. Morjes, saavuin Linnatuulen tuossa muutama minuutti sitten. Kaikki hyvin, loppu. Kyllä on kahvi hyvää. Kiitos Linnatuulen väelle hyvästä palvelusta. Siellä lyötiin ilolla leimaa korttiin ja pistettiin jopa ystävällisesti oikea päivämäärä. Minä olen tässä laittanut pyörän nyt lähtökuntoon. Kello on 01.42 eli ihan pikkusen reilu puoli tuntia tässä tuli viivähdettyä tauolla. Vähän kädet täriseekö horkkaa pukkaa, vaikka ei täällä kylmä olekaan, mutta se on aina tuo sisällä lämmittelyjen jälkeen tämmönen pieni tärinähetki. Joo, ei kai siinä hei, muuta kuin ajolyhdyt päälle ja tien päälle. Mäntsälää kohti. Tästä on semmonen 60 kilsaa, vähän reilu. Eli nyt ajetaan vähän matkaa takaisin kolmostietä pitkin, siis 130 ja ei täällä pysty puhumaan, mulla iskee tämän kauhea horkka. No joo, mutta sitten siinä on tommonen pieni käännös, jonka kanssa on oltava tarkkana. Lähdetään tien päälle. Kyllä tämä olo tästä vielä tasoittuu. Mä oon monasti ollut vähän tuon reaaliaikaisen sosiaalimedian päivittämisen kanssa laiska. Nyt mä varsiksi pistin tosiaan Instagramofonin ja tuonne Fillari-foorumille tarkempaa speksiä, että milloin lähden ja mihin. Ihan siltä varulta, jos joku olisi innostunut lähteä mukaan. No, itsekseen saa ajella, ei siinä mitään, sekin käy mulle hyvin. Mutta sitten tuossa kun kaivoin vähän sosiaalimediaa esille ja lueskelin kaikki ne muutamat kannustusviestit ja katselin kuinka moni oli tykkäyksiä klikannut brevettiin liittyvään postaukseen. Kyllä sitä hyvä ajomieli tuli. Hyvän tähden sentään. Kaikki ne klikkaukset ja tykkäykset ja kommentit ja tsemppiviestit ja vastaavat. Ne saa kahvin maistumaan paremmalta ja pyörän kulkemaan lujempaa. Onneksi se on kohta aamu. Siinä on pieni pätkä graveliä muistaakseni nyt edessä. Valaisematon graveliosuus. Hei, tästä tulee hauskaa. Onko tämä kuin monttunen? Tuskin sen monttusempi kuin viime kerrallakaan. Muistaakseni silloin naurat, että hei, gravelia. On tämä ihan yhtä hauskaa nyt. Pakollinen gravelipätkä. Näin pimiällä ehkä tuo sininen piste kertoo vähän selkeämmin, missä minä menen.
näen ympärilläni usvaisia peltoaukeita. Semmonen jännä, vähän niinku kostean ruohon tuoksu leijailee täällä ilmassa. Vai onko se viljan tuoksu? Ehkä se on se. Ajoviima on edelleen viileä, mutta ei kylmä. Tuli tuossa yksi autokin vastaan. Ollaan saavuttu tänne Hausjärven puolelle. Ollaan vähän jo kaukana tuolta moottoritiestä, eivätkä sen äänet tänne juuri kuulukaan. Rauhallinen, nautinnollinen maaseututiepätkä. Noin 60 kilometriä. On siinä toki pätkä isompaakin tietä. Mutta nämä tiet johdattavat minut tosiaan Mäntsälään seuraavalle kontrollille. Shell Mäntsälä. Siellä käydään sitten aamukahvilla ja aamuleimalla. Vielä ei ole hirveä näläkä, mutta parempihan se on silloin vähän tankata. Tämä on taas semmonen pysähdys, jonka tärkein funktio on se, että pysyy itse virkeänä. Eikä ihan puudu tuosta ajamisesta. No mä pääsin tässä ehkä kilometrin tai 2 ja alkaa viluttaa sen verran pahasti, että tuolta kyllä pakko heittää vähän lisää vaatetta niskaan tuolta Ortliippenistä. Onneksi varasin lisää vaatetta, eipä tule kylmä ainakaan. Ihanaa, vitsi. Pitkä hihane. Mitä mua hellitään. Kamerahenkselit solmussa. Toiset nukkuu ja minä selvitän jotain GoPro-kamerahenkseleitä täällä kesäyössä. Menneekö tämä nyt oikein? No, ittepä sitä harrastuksensa valinnut. Onhan se nyt hienoa, kun alkaa tuo valo vähän lisääntyy. Kun säkki pimiässäkin saanut ajella. Mutta en kyllä hetkiäkään vaihtaisi pois. Ihanan lämpimältä tuntuu tällä hetkellä. Kiitos näiden lisäajovaatteiden. Mukava yllätys. Aivan pränikkää asfalttia. Kyllähän tämä vaan kelepaa. Maisemissakaan ei ole valittamista. Kello lähestyy 4. Tää vois kyllähän sanoa, että kohta ei enää tarvi noita etuajovaloja laisinkaan. Antaa siinä nyt vaikka akun kulua loppuun, kun siinä vielä akkua riittää. Hyvin selvisi yhdellä lampulla tämän reissun pimeät hetket. Jos pitempää matkaa kuin 200 ajas, niin tässä voisi oikeasti vaikka ottaa pienet tirsa. Mutta parempi jatkaa matkaa, mutta mä ihan oikeasti nukahan tähän. Sitten mennään hetki 140 vartta ja käydään semmonen pistokeikka tuolla Shellillä ottamassa leimat korttia ja syömässä jotakin. Ai, miten mä jotenkin aattelin, että Mäntsälässä varmaan muuten aurinko nousee.
Se oli vähän vajaan 4 tunnin rastiväli tämä Linnatuuli Mäntsälä. On vähän hervoton olo, nyt pitää vähän rauhoittua ja kahvitella ja syödä rauhassa. Tästä on kuitenkin hyvin aikaa maaliin kerätä. Huhhuh. Aamuauringossa pyöräilijän varjo näyttää hauskalta. Varjo on vielä pitkä. Kyllä on. Mäntsälän keskustassa hiljasta. Ei täällä ole herreillä muuta kuin lokit ja yksi pitkän matkan pyörä. Se tässä tutussa reitissä on hyvä puoli, että tuntee reitin palvelut. Täällä on brevettihotelli. Vähän on kapea tämmönen sänky täällä hotellissa ja pikkusen kova. Oho. Että on ollut kyllä semmonen reissu, että mulla on puheet lopussa. Silloin kai se on antoisaa, kun se vie ihmisestä mehua. Kyllä voikin mehu maistua hyvää. Onpas kiva olla lähellä Haarajokea. Se tarkoittaa, että kohta ollaan järven päässä ja kohta ollaan Hyrylässä ja kohta ollaan Maalissa. Mutta edelleenkin mä haluan nauttia matkasta Maaliin. Mä haluan nauttia tästä edessä olevasta noin 40 pätkästä. Ei hosuta. Ja meno on parasta A-luokkaa. Nyt on vaatetus sopiva tähän lämpötilaan nähen. Melkoinen reissu tässä on ollut ja melkoinen yö ja lepponen aamu. Nyt alkaa maali suoraan. Viimeinen 10 tuohon suuntaan. Tähän saavuttaessa kello näyttää 9.03. Niin 12 tuntia 3 minuuttia riitti siihen, että pyöräilyseuran kesäklassikko vedettiin yöversiona.
Se oli kyllä kova reissu. Mutta jokaisen hetken arvoinen. Olipa siinä yhdelle yölle menoa. Ja siinä on muuten vielä pyörän liikkeellä oloaika 9 tuntia 53 minuuttia 7 sekuntia. Ajoaikainen keskinopeus 21,41. Mitäs tuosta nyt jotakin voisi pientä koontia reissusta sanoa? Ensimmäinen rastiväli startista Linnatuuleen eli Puksu- ja Nakkala-väli. Se oli enempi ja vähempi semmoista alkumatkan intoa, se kuuluu asiaan. Vähän ennen Linnatuulta alkoi jaloissa tuntumaan väsymys. Hyvä ruisleipä ja kahvia, pulla ja kuplavesi auttoivat asiaan ja jonkun mä peräti mehuakin, en mä muista. Siitä oli kuitenkin sitten hyvä jatkaa matkaa, vaikka vähän horkka vaivasi. Mentiin säkkipimeitä teitä, oli vähän jännittävää. Sitten mentiin niitä pienempiä teitä. Mitäs siinä nyt niitä oli? Ryttylä ja Turkhauta ja sitten mentiin vähän matkaa sitä kantatien vartta ja sitten mikä se oli Oitintie, joka edelleen sitten siis jatkui sinne Sälinkäälle aivan nuota asfalttia ja tuli sinne Mäntsälään se kyseinen tie. Aamu alkoi pikkuhiljaa siinä sarastaa, mutta se oli jotenkin se Janakkala-Mäntsälä väli semmonen aika työläs. Mä kattelinkohan mä brevettikortista oikein, että mulla 4 tuntia meni siihen suunnilleen 60 kilometrin taipaleeseen, mutta mä en oo hirveän tottunut yökuski, niin tältä istumalta kun sitä aattelee, niin yöajo varmasti ottaa voimille enempi kuin iltaajo tai päiväajo tai aamuajo. Että näin, se on hyvin ymmärrettävää, että silloin väsyttää enempi ja ajaminen ottaa enemmän aikaa. No sitten oikeastaan suurin helpotus oli, kun mä pääsin Mäntsälään. Totesin siinä pöydässä, että nyt pitää rauhoittua. Täytyy rauhoittua siihen syömään ja juomaan. Saada se semmonen hepuliolo pois. No hepuli meni pois. Tankkasin siinä pullot täyteen. Kahtain kelloa, että tästä on tuo vähän reilu 60 kilometriä. Ihan niin riittävästi aikaa taivaltaa perille asti, että ei pitäisi tulla kellon kanssa mitään hätiä. Mutta kyllä mua välillä väsytti ja puheet oli vähissä ja ne mitä olen sillä puhellut, niin en tiedä onko kaikki ihan julkaisukeleposia, mutta huumori keventää aina mieltä tuolla tien päällä ja siitä se jotenkin omalla painollaan sitten meni lepposasti loppuun asti koko homma. Päästiin Pukinmäen Shellille ja mä pyysin leimaa siltä samalta myyjältä, jolta on monta kertaa pyytänyt. Hän aina yhtä ystävällisesti leiman antaa ja kysyi, missä asti kävit? Mä sanoin, että no semmoisen 200 sen ajoin ja kerroin, että kun starttasin tästä 12 tuntia sitten tästä Pukinmäestä ja kävin Janakkalassa ja Mäntsälässä ja tulin tänne takaisin. Se oli, että oi kauhia. Mä meinasin sanoa, että no aijaa ne 1200 siakin vastaavalla konseptilla. Mutta jokainen ajaa semmosia matkoja niin kuin itsestä hyvältä tuntuu. Mun tämän vuoden revetit on ollut kaikki tähän mennessä näitä 200 ja mä oon näitä tykännyt ajella sen takia, kun näin se menee semmonen puoli vuorokautta suunnilleen ja sitten kuitenkin kerkiää yleensä illaksi kotiin tai aamuksi töihin. Ja tässä vaiheessa minä, hyvä ystäväni, kiitän sinua tämän videon kahtomisesta. Minä toivotan iloa sinun päiväsi ja me nähdään seuraavalla kerralla jossakin joskus. Ja kiitos kun olit mukana ja heippa. Mä jatkan murojen syöntiä ja sitten menen nukkumaan.